ragazzi, Sally Matta. Sally Matta. Numero 2, Anni Viitala. Anni Viitala. Omaa sukua Sorvoja, heillä erittäin vahva lentopallotausta ja oikeastaan Sanni Määtälä vasta ensimmäinen kausi tällä kaudella varsinaisesti SM-kiertueella. Anni Viitala on jo muutaman vuoden tässä pelannut vahvasti ja hänellä muun muassa tältä kaudelta kolmossia tuolta Turkin kansainvälisestä turnauksesta, eli ensin Irhamon parina, eli erittäin vahva kausi hänellä takana. Ja tosiaan nyt rakentaa sitten Sanni Määtän parina tätä kohti SM-finaaleja tätä kautta. Ja puolia vaihdetaan sillä tavalla, että tuonne Jyrki Nurmisen päätyy niin sanotusti menee Andi Viitala syöttämään ja lähtee tarjoilemaan ehkä vähän ei niin yllättävästi palloa Sara Tuomiselle. Hyökkäys ei kuole ensimmäisellä. Sara pääsee uudestaan yrittämään ja tälläkin kertaa Sanni on alla ja hoitaa hienosti raja tsekin siinä Saran käsien kautta kenttä. Ja kolmella pallolla mennään tällä pääkentällä, eli suuria taukoja ei tule. Hienosti Sanni malttaa tuossa puolustuksessa, ei hätäile ja arvaile, vaan hakee pallon ja toimittaa sen Saralla. Hieman vaikeuksia vastaanotossa. Tällä kertaa Anni Viitala pääsee jatkopalloon. Annilta odotetaan sitä kovaa lyöntipeliä. Mutta tällä hetkellä aika pehmeitä hyökkäyksiä vielä tähän asti nähty. Ja pehmeä ja pitkä oli tämä Sannin viimeinen hyökkäys. Ja joo, kolme kertaa pääsevät yrittämään siinä, mutta ei valitettavasti jatkopallo. Kyllä tässä hyökkääminen toimi. Ehkä toi, jos verrataan tuohon edelliseen ensimmäiseen välierään, tiedä näkikö kaikki sitä, mutta siinä tosiaan Hirvonen Mäenpää, heillä todella hyvät passit, he saivat tilanteesta kun tilanteesta pallo painettua sinne hyvälle hyökkäyspaikalle, mutta tässä on hieman ehkä sitten ujoja nuo passitkin olleet tässä aivan ottelun alussa, mutta katsotaan miten tämä peli kehittyy. Erittäin hyvällä syötöllä on siinä Ukolova tullut nyt sisään ja kovaa kamppailua päättyy siitä Sanni Määtän hienoon pistotiputukseen. Kyllä, tuossa Ukolovalla hyvä jatkopallo paikka hyökätä, mutta pehmeä hyökkäys ja sitten tuommoinen etukulmatiputus. Tiputus sitten kuopiolaisilta Sanni Määttä. Hyvä lyhyt syöttö, Tuomisella vaikeuksia, joutuu toimittamaan. Viitala hakee sen, mutta ei tiedä, onko tuolle Viitalan koordinaatiolle hieman matala passi, että ehkä hän on sen verran isokokoinen pelaaja, vanhana keskitorjoa, niin vaatisi, ei aivan viitsillä aivan siihen pateriin päästä, niin pitäisi ehkä hieman antaa ilmaa tuohon passiin. Ainakin pieniä käynnistysvaikeuksia vielä tässä pelin alussa havaittavissa, mutta kyllä, eiköhän se sieltä lyönti ala kohta lähtemään tuttuun tapaan. Muutenkin erittäin hermostunut alku tähän koko otteluun, että ei tässä oikein vielä ole pelaajat päässeet parastaan esittämään. Tuomisen nosto hieman karkaa, mutta hyvin Ukolova paikkaa passilla. Ja Tuominen lyö pallon sinne rajan tuntumaan hienosti. Ja erittäin hieno lyönti. Ja varsin korkealta lähtee myös tuo Sara Tuomisen hyökkäys. Kyllä. Kyllähän on todella ulottuva ikäisekseen. Ja hienosti Sorvoja käyttää pituttaan ja tiputtaa tuohon aivan etukenttään pallon. Siinä nähtiin kenties tämän pelin paras palloralli ja Anni Sorvoja siinä päättää hyökkäyksen. Sanni Määttä syöttämään ja Sara Tuomista painostetaan syötöllä. Erittäin hyvä lyönti, pakittavaa. Määttää päin siinä Sara Tuominen. Hoitaa hienosti pallon ruutuun. Kyllä, hienosti kääntää viistoon.
Ratuominen syöttää ja Sanni Määtälle menee. Passi on aika iso. Ei ehkä näe koko kenttää ja niin Tuominen sieltä hakee hienosti. Ja jälleen kerran hieno päättäminen. Joo, en oikein tiedä mikä tossa nyt sakkaa, että Sanni varmasti pystyy myös lyömään palloa, mutta pystyy varmasti lyömään myös palloa, mutta nyt näyttää hieman aika pehmeältä. Hän hiihtelee tonne alle, pallon alle ja tsuippailee sieltä sitten johonkin, että ei ole sitä niin sanottua lyöntipeliä nähty, mitä on odotettu. Ja Ukolova näyttää kokemuksellaan sitten, että miten homma hoidetaan. Polja toisi on ollut hyviä syöttöjä tässäkin naisten välierässä, kuten tuossa ensimmäisessäkin. Ja äsken vastaattu vähän jää rikki ja ei saa sitten Hiapassilla paikattua. Vastustaja saa tuon paineen rakennettua ja hienosti Ukolova päättää sen ja Tuominen jatkaa. Sanni Määtälle nyt nousee tällä kertaa hyvin ja eleetön hihatiputus sieltä. Kyllä. Niin sanottu keskari hihapassi. Se voi mennä myös tuonne. Se on siellä. Erittäin hienosti tiputtaa sen sinne. Sanni Viitala syöttää ja Saraa Tuomiselle menee. Tällä kertaa lyhyt syöttö. Hyvin pelattu. Viitalalta koko palloralli saa siinä lyhyellä syötöllä Saraa Tuomisen kovimman lyöntiterään tylsytettyä ja saa sitä puolustuksen ja hyvä rohkea ratkaisu sinne keskelle taakse. Viitala jatkaa ja tulee entistä kovempaa. Tuominen saa sen kuitenkin kohtuullisen hyvin. Ja toisesta jälleen kerran poukki. Se riittää tällä kertaa. Fiksu ratkaisu. Ukolovalta sinne takakulmaan tiputtaa pallon. Mennään naisten toista välierää. Täällä Hietsu Openissa. Ja Ukolova Tuominen on luonut alkutahdit tälle ottelulle. 8-6. Hienosta hallintaa. Nyt Sanni Määttä saa ton pallon kiinni ja pääsee lyömään pallon hieman jopa alaspäin. Että tähän asti on ollut erittäin vaikeaa. Onko sitten passissa ollut vika? Ei tämäkään täydellinen passi ollut. Hieman joutuu niin sanotusti kaventamaan tuohon keskelle. Ja tällä kertaa saa pallon kiinni ja pääsee lyömäänkin. 7-8. Hyvällä syötöllä nousee aika kauas. Tuominen joutuu toimittamaan. Pysyy kentässä kuitenkin. Hyvä passi Määtältä. Tuominen hakee hienosti. Katsotaan, pystykö. Ei lähde lyömään, vaan hieno viistotsekki. Erittäin monipuolista peliä on esittänyt Saraa Tuominen tässä ottelussa. Kyllä. Lähtee aika kovat lyönnit tuonne viistoon ja rajaan ja sitten löytyy noita tiputuksia myöskin. Kyllä, kyllä. Erittäin lupava nuori pelaaja. Nyt oli mahtava syöttö ja se tuo suoran pisteen. Katsokaapa tuota syöttöä. Kyllä. Siitä se lähtee ja leikkaa tuonne viistoon ja tulee todella verkon pinnasta koko matkan. Kyllä. Viitala Määttä on pakotettu ottamaan ensimmäisen aika lisän. Joo, Saraa Tuominen oli siis Suomen edustajana Milja Henrikssonin kanssa tuolla EM-kisoissa alle 18-vuotiaiden sarjassa. Sieltä nyt ei aivan kirkkainta menestystä tullut, mutta tosiaan tämä beachvolley ura vasta sen verran alussa, että jos pääsee pelaamaan noinkin kokeneen mentorin kanssa kuin Evgenia Ukolova, niin siitä varmasti tarttuu paljon myös omaan nuttuun jatko tulevia vuosia ajatellen. Kyllä varmasti tuossa pääsi eilen viheltämään tuomaroimaan heidän aamupelinsä ja oli aika ihaltavaa itse asiassa katsoa, kuinka hyvin Ukolova ohjaa siinä kokeneena pelaajana. Kommunikoi aika selkeästi koko ajan, että mitä tässä nyt tapahtuu ja mitä tulee tapahtumaan. Ja sitä kautta niin kun antaa Kyllä. sellaista informaatiota nuorille pelaajille siinä. Kyllä.
9 sijaa olivat tuolla EM-kisoissa, eli ei mitenkään huono suoritus. Erittäin. 16 parhaan joukossa kuitenkin Euroopassa, että se on nyt enemmän siitä kiinni, miten paljon haluaa ja pystyy panostamaan lajiin sitten tämän jälkeen, mutta varmasti palikat on kohdallaan. Hieno tiputus siihen keskelle Anni Viitalalta. Ei ole nähty sitä Viitalan odotettua lyöntipeliä, aika tämmöisiä tsekkipainotteisia ratkaisuja häneltä nähty. Joo, tämä on ollut aika tuottavia tuossa. Kuitenkin näyttää sille, että Ukolovalla on jatkuvasti vähän vaikeuksia hakea noita lyhyitä tiputuksia, että se on enemmän tuolla Saraa Tuomisen päädyssä vastuu näköjään näiden lyhyiden tsekkien noutamisesta. Siinä mielessä niin. Toi on ollut aika fiksu taktiikkakin itse asiassa. Kyllä. Ja S:llä kavennetaan 9-11. Anteeksi, 9-10 ja nyt 11-9 tilanne. Ukolova syöttämään. Ukolova siis tekee beachvolleyn valmennusta Suomessa. Beachi.fi. Halleilla ja kentillä yhdessä miehensä Maxim Rojukin kanssa. Siellä on erittäin paljon beachvolleyn tietämystä siinä perheessä. Kyllä vaan. Ja mennään tekniselle aikalisälle. 11-10. Jukka Hassinen verkkotuomarin ominaisuudessa lyö alkutahdit. Kyllä. Hän on saatu hieman vahvistusta tuolta maakunnasta päätuomariksi tosiaan. Mikkelin oma poika Ismo Näkki keräsi kokemusta lisää vielä viime vuoden Futures-turnauksestakin. Ja erittäin kokenut tuomari. Hieno nosto Tuomiselta. Passi on kohdallaan. Viitala tuolla omalla tyypillisellä avokämmen taktiikallaan puolustaa. Hän antaa tuomarille siinä pienen mahdollisuuden aina viheltää noi pallot, mutta tuo näytti kyllä aika lailla keskelle kämmen pohjaa osuvan, eli ei siinä niin sanottua sormi osumaa tullut. Ja Ismo ei sitä myöskään lähtenyt viheltämään ja aivan oikein näin. Tasan joo. 11. Itsekin pannut merkille, että aika paljon nostaa tuolla avokämmenellä palloja sen sijaan, että voisi käyttää poukikosketusta. Kyllä, en tiedä, löytyisikö sieltä Kuopion suunnalta sitten valveutuneita valmentajia. En tiedä, nimiä nousee mieleen, kuten Jari Korhonen. Harri Sisso, tämmöisiä paatuneita pielaveden kasvattajia, joilla voisi olla annettavaa tähän näihin pieniin tekniikkadetaljeihin. Eiköhän se sinne Pellarantaan saavu se poukikosketuskin tässä ihan. Kyllä, mä luulen. Uudet kentät sinne kuitenkin saatu, niin. Kyllä. Pystytään myös upgradeaamaan varmaan noita asioita. Mutta mennään tähän peliin. Tällä hetkellä akuuttia tarvetta valmentajan vaihdokselle ei ole, sillä on tainnut kääntyä johtoasema jo tänne Kuopion suuntaan 12-11. Siinä Tuomisella hieman vaikeuksia vastaanoton kanssa ja puoltakin vaihdettiin jo. Ja sieltä aikaliselta haetaan tsemppiä tähän seuraavaan palloon. Sanni Määttä jatkaa syöttöjä. Ei aivan pomppaa Funtekin yli tuo pallo, vaan jää verkkoon. Hiuksen hienosti näin ja sieltä sitten Sara Tuominen puolestaan syöttämään. Ja nähdään, mennäänkö samalla strategialla kuin aikaisemmin, eli Sanni Määtälle painostain. Kyllä vaan. Tällä kertaa nousee kohtuullisen hyvin. Passi on aika hyväkin, joskin se on iso, mutta hienosti Sanni Määttä näkee tuon kentän ja tiputtaa tuonne lyhyen. Kyllä, silloin siinä vaiheessa kun torjua sinne hyppää, niin siellä on aina periaatteessa pitäisi olla puolikenttää torjunnan takana vapaana. Että jos sinne pystyy vaan näkemään sen tilaa ja toimittamaan pallon, niin vahvoilla. Hieno syöttö sinne rajalle Viitalalta.
Määttä kaivaa, mutta ei enää. Ei saa palloa omalle puolelle ja Tuominen pääsee painamaan pallon kenttään verkolta. Tasan 13. Tiukkaa vääntöä. Peli alkaa itse asiassa sen verran, jos beachvolleita tuntee, niin peli oikeastaan vasta alkaa tässä ensimmäisen erän lopulla. Tässä on usein helposti tunnustelua tämä ensimmäinen puolikas ensimmäistä erästä ja sitten siinä ensimmäisen erän lopulla toisen erän alussa alkaa niin sanotusti peli muotoutumaan uomiinsa. Joukkueet ovat niin kuin tuntevat toisensa ja se päivän kunto alkaa pikkuhiljaa hahmottumaan sieltä. 14-13, Anni Viitala syöttää. Ja hieno hyökkäys siinä. Erittäin vahvaa hyökkäyspeliä siinä Evgenia Jukolovalta, joskin Viitala Maatta saa sieltä vielä kaivettua ylös, mutta harmillisesti sitten ihan lyönti jää verkkoon. Sara Tuominen syöttämässä. Mennään naisten toista välierää, ensimmäistä erää tilanteessa 14-14. Tällä kertaa Anni Viitalalle hyvin nousee ja erittäin hieno raja. Tiputus siinä. Evgenia Jukolovan torjunnan yli. Hieno vastaanotto ja sormipassi siitä aivan täydellinen ja loistava raja. Lyönti sieltä tulee. 15-14. Anni Viitala. Erittäin tasasta on. Hieno syöttö ei siinä. Tai Tuomisella oli mahdollisuus nostaa totta kai, mutta sen verran putoava lehti tuo oli, että ei missään nimessä helppo rasti. Siellä vaihdetaan heti puolta ja Tuominen tulee tuolle niin sanotulle kakkospuolelle nostamaan. Hieno nosto tällä kertaa. Passi pystyyn ja kova lyönti. Kyllä on todella lupaava pelaaja tämä vuonna 2007 syntynyt Sara Tuominen. Erittäin hyvin lähtee hyökkäys sieltä. Vähän irti olevastakin passista pystyy hyvin fysiikalla vielä paikkaamaan. Ja tällä kertaa helppo virhe Sanni Määtältä. Hieman ehkä toi Viitalan passipeli on se pieni aina tämmönen. Jotenkin näyttää, että toi niin sanottu vastaanottohyökkäys side out ei ole aivan loppuun asti vielä tällä joukkueella hiottu, että siinä on pientä niin sanotusti elämänmakua. Ja sieltä Jukolova toimittaa hihalla suoraan yli ja Tuominen hienosti hämää siinä verkon pinnassa. Erittäin hienosti Jukolova passaa siihen aivan pintaan ja sitä on vaikea lukea tuosta, että tuleeko se vielä hyökättäväksi vai meneekö se suoraan yli. Tällä kertaa suora piste. Todella vahvaa syöttöpeliä. Hieno puolustus siinä Viitalalta, mutta ei saa enää hyökkäystä siitä rakennettua. Kyllä nyt näyttää siltä, että vahvasti Jukolova Tuominen menee kohti tämän erän voittaa. Hieno syöttö rajalle. 19-16 vaihdetaan puoli ainakin vielä tämän kerran. Katsotaan sitten meneekö tämä mahdollisesti jatkopalloille jatkuuko tämä loppuun asti sillä tavalla kuin tähän asti on näyttänyt tämä loppuerä kääntymään Tuomiselle Jukolovalle. Erittäin hyvää syöttöpeliä puoli ja toisin. Jälleen vahvalla leijalla. Nyt erinomainen suoritus Sanni Määtältä tähän paikkaan. Kyllä. Viitalla myös paikkaa tuolla passilla. Hyvin vaikea nostu sinällään. Ja Jukolova toisesta.
aika paljon käyttävät tätä toisesta hyökkäystä. Joo. Hyökkäystä. Ja varmasti näin kannattaa myös tehdä, etenkin jos toinen pelaaja, kuten tässä Tuominen, on saanut kaikki syötöt, niin saadaan myös sitä hyökkäysvastuuta jaettua hieman tasaisemmin. Eräpallo 20-17. Erittäin hyvän näköinen syöttö, mutta Sanni Määttä saa hienosti sen ylös. Keskelle taakse yritetään, mutta vähän lipsahtaa pitkäksi. Kyllähän ensimmäinen erä oli tasainen, mutta aika myöskin vielä ehkä haettiin niitä parhaita suorituksia molemmilta joukkueilta. Hieman pientä hakemista. Toivotaan toisessa erässä saadaan uutta vaihdetta vielä silmään ja saadaan tästä kunnon kamppailua. Mutta hienosti kyllä Tuominen Ukoluovaton erän lopun hoisi. Että joo. Hyvällä syötöllä ja pienen semmoisen notkahduksen jälkeen, missä Viitala ja Määttä pääsivät niin kuin tasoihin, niin joo. Hoisivat homman sitten loppuun lopulta selkeästi. Joo, siinä oli molemmilla joukkueilla oli itse asiassa erittäin hyviä syöttövuoroja tuossa 15 pisteen jälkeen. Siinä tuli useampia omia pisteitä. Mutta tuo Ukoluova viimeisin syöttövuoro oli oma luokkaansa kyllä. Kyllä. Siinä se kokemus näkyy, että pystyy tekemään sillä ratkaisuhetkillä ne kovat suoritukset. Kaikkihan niitä treeneissä pystyy tekemään tai näin. Niin sanottu Jussi Väisän syndrooma, että puheet on kovat ja treeneissäkin saatetaan onnistua, mutta sitten kun pilliin viheletään, niin saattaa itse asiassa Jussi tulee juuri sieltä kulman takaa esiin, mutta kuulin nimensä ilmeisesti kuitenkin. Joo. Mutta joo, yleensä pitäisi pystyä se 10-20 pinnaa nostamaan sitä suoritustasoa, kun pilliin vihelletään. Joo. Eikä toisinpäin. Siinä ne vähän niin kuin jyvät erottuu akanoista tässä beachballoissa, että yleensä ne huippupelaajat pystyvät siinä parantamaan ja sen takia ovatkin tuolla kentällä, kyllä, eikä tällä selostuspisteessä. Se on juuri näin, se on juuri näin. Ja sitten se erän loput on vielä oma maailmansa, että joo. Pystyy hoitamaan se. Tässä itse asiassa, kun olen nähnyt muutaman Viitala Määtän pelin tässä eilettäin, niin heillä oli myöskin erittäin hyviä erän loppuja tuolla syöttöruudussa. Okei. Okay. Että heillä, etenkin Anni Viitalalla on ollut todella pahoja syöttöjä. Tuntuu, että pystyy parantamaan aina erään loppuun vähän tätä syöttöä, mutta nyt äskeisessä ei saanut oikein mahdollisuutta, koska siinä oli Sanni Määtän syöttövuoro sitten viimeisimpänä. Ja siinä nähtiin keskarin takahiha passi ja pistehän se oli. Moderni keskari. Kyllä. Lyhyellä syötöllä sinne Tuomisen suuntaan. Kovaa viistoon. Määttä on joka puolella nyt. Ehtiikö Viitala vielä tuohon palloon? Hyvin ehtii. Toimitus sinne Ukolovan kulmaan. Hyvä passi. Ja lyöntipäin Määttää. Kyllä tuossa semmoinen yläpuolustuscoach ja tosiaan tämä joukkue kaipaisi sille. Voisit käydä heille sen kirveen ainakin opettamassa. No, sehän olisi tuossa kyllä sellainen. Se ei ole kyllä minkään oppikirjan mukainen. Kyllä. Se löytyy sitä liitetiedostoista. Liitetiedostoista löytyy. Niin sanottu käänteinen hihalyönti. Kyllä. Ja hienosti Sanni Määttä kääntää tonne rajalle tuon pallon takaisin. Aivan semmoinen beachvolleyn peruslyöntejä ja passi keskelle ja pouki sinne torjan taakse rajaa. Anni Viitala, torjuntapiste. Ei tässä ole toistaiseksi vielä torneolla juhlittu, mutta hieno blogi tähän paikkaan. Katsotaan, lähteekö tästä se torjuntavaihde niin sanotusti silmään. Erittäin hieno torjunta siinä. Sanni Määttä jatkaa ja Sarvan Tuomiselle tällä kertaa Viitala pakittaa. Hieno passi Määtältä ja Viitala kiittää. Tällainen laitapassi omainen tuonne. Erittäin hyvä lyönti siinä Anni Viitalalta. Riittävän korkealta ja riittävän kovaa, niin se sieltä poppii. 4-1. Aika lisää joutuu turvautumaan aikaisessa vaiheessa jo Tuominen Ukoluova.
Viitalalla ja Määtällä ei tarvitse mitään kovin suuria kehityskeskuksia käydä, mutta täällä toisessa kulmauksessa Tuominen Ukolova aika hiljaista näytti sielläkin olevan. Siinä enemmän syöttörytmiä halutaan sitten rikkoa. Kyllä siellä Ukolova muutaman sanan nuorelle suojatilleen antaa, mutta katsotaan miten se härmistyy tähän seuraavaan suoritukseen. Erittäin hyvä syöttö Sanni Määtältä. Passi vähän leviää, mutta hyvän lyönnin saa Sara Tuominen. Toimitus sinne, Tuominen pääsee uudestaan jatkopalloon, on passi kohdallaan. Hyvin lukee Määttä tuon suunnan ja pallo tulee kun tuleekin verkon yliä, mutta siinä hieman Ukolova pyörittelee päätään, että ei tämän näin pitänyt mennä, mutta sitten kuitenkin käy antamassa läpi nuorelle parilleen. Aivan hyvä. Siinä hieno haku Sanni Määtältä ja pallo pyörähtää siitä Viitalan kosketuksesta yli ja Tuominen murtuu sinne paineen alle, mutta paikka oli hyvä ja peli jatkuu 5-1. Kakkospuolella tällä kertaa Tuominen ja hienosti näkee tilan siellä ja laittaa pallon viistoon. Kypsää pelaamista Tuomiselta tuossa pallossa. Kyllä, ei. Siis kaikille pelaajille tulee yksittäisiä virheitä ja hän toipuu siitä erittäin nopeasti ja palaa siihen omaan hyvälle suorittamisen tasolle. 2-5. Pahannäköinen syöttö ja pallo tulee suoraan Ukolovalle. Tuominen hieman pitkän oloinen kosketus tuossa passissa, mutta ei Ismo lähde siihen puuttumaan. Ja 3-5. Tässä nähdään tämä sorinpassi vielä uudestaan. Se on vähän pitkä. Hieman pitkä, mutta kyllä se vielä läpi menee. Hienosti Sanni taittaa tuonne rajalle. Aika selkeä kuvio tuossa tuntuu olevan, että hän haluaa passin tuonne keskelle kenttää ja sieltä sitten lähdetään ratkomaan ottelua. Joo. Että joskus kakkospuolella halutaan sinne laitaankin passia, mutta oikeakätiset pelaajat etenkin. Mutta. Ja sitten syötöllä jälleen piste 7-3. Erittäin hyvää syöttöpeliä jälleen kerran Viitala Mahtaparilta. Vaihdetaan puolia sitten. Hyvin tippuu sinne Ukolova eteen ja pallo tulee vastapalloksi ja Viitala ottaa sen peliin. Ja sitten tuommoinen toimitus tuonne rajalle. Hyvää taistelua. Siinä nähtiin erittäin hieno hiha. Torjunta, kosketus ja sitten suora hihatoimitus siitä tornen jälkeen. Siinä kuitenkin puolustaja oli lähtökohtaisesti aika keskellä kenttää, että piti olla aika ärhäkkä, että se jää. Hieno haku sieltä Sanni Määtältä pallopeliin. Tolppaan törmäämättä Kolova pääsee painamaan sieltä palloa alaviistoon ja ärhäkästi lähtee. Kyllä. Ehkä ihan puhtaalla osumalla, mutta lähtee kuitenkin. Kyllä tuo on kovimpia lyöntejä, mitä toistaiseksi tällä kentällä on nähty. Selvästi näkee sen rutiinin ja tausta, mikä hänellä on sieltä ammattilaisvuosiltaan. Hienosti hoitaa Anni Viitala pallon pisteeksi. Lyhyttä syöttöä lähdetään hakemaan sinne, mutta ei ehkä täysin onnistu. Siitä pääsee Viitala sitten rokottamaan toisesta. 8-5 mennään Hietsu Opperin naisten toista välierää. Toista erää tällä hetkellä Viitala Määtän komennossa. Ja kyllä tuossa sen verran Tuomiselle pitää antaa kehuja, että nyt on jouduttu syöttökään tämän Ukolovan suuntaan tässä pari viimeistä palloa. Joo. Löytyisikö sieltä pisteitä? Katsotaan, oliko se vain hetken mielijohde vai siirretäänkö se paine takaisin Tuomiselle. Sillähän tuo erän alku tietysti tuli aika,
aika hyvin. Voisi kuvitella, että sinne se syöttö kannattaisi laittaa. Siinä sitten taas passi lipsahtaa. Passi lipsahtaa pintaa ja Ukolova kiittää siitä. 7-8. Määtälle mennään. Viitala poukkaa sinne aivan takarajalle. 9-7. Sanni Määttä heittää visiirin pois ja Viitala menee syöttämään. Hyvä syöttö sinne Tuomisen rajalle. Hyvin hyvä lyönti, mutta hyvin Määttä kaivaa tuon pallon ja itse pääsee hyökkäämään verkon kautta hieman pomppiin ja pallo tulee yli siinä hieman. Joo, onnekkaasti. Hieman tuurillakin ja no onnekkaasti ehkä vois, on se hyvä sana kyllä, että tota, siinä oli hyvin vielä mahdollisuus päästä palloa pelaamaan, mutta tällä kertaa se ei enää noussut peliin. Jokenia Kolova jatkaa syöttöruudussa tällä kertaa Anni Viitalalle. Tuo on erittäin mielenkiintoinen ihan elättelypallo siinä. Kyllä, tuo ehkä tuossa nähdään, en tiedä onko mitään puulaakitaustaa Anni Viitalalla, mutta ehkä puulaakissa tuollaisia ihan peippejä nähdään, että se alkaa olla melkein samaa luokkaa kuin Kalle Kekkosen sormilyönti, jujut, jalat maassa 3 metristä. Että kyllä. Noin näkyy kilometrien päähän ja seuraavakin hihalyönti menee leveäksi. Nyt ehkä kannattaisi kuitenkin keskittyä laittamaan palloa ruutuun ja passiksi, että jättää ne ylimääräiset kikat pois tässä vaiheessa. Joo, etenkin kun vastaanotto on noussut kuitenkin hyvin. Niin. Kyllä, että tässä on nyt saatu se johtoasema syötyä ja käännettyä itse asiassa vastustajalle jo siitä 5-1 tilanteesta ainakin. Mm. Siinä oli hieman eksoottinen kosketus, mutta ei Ismo lähde siihen puuttumaan ja piste menee kuitenkin sinne Ukolova Tuomiselle, eli ei siitä varran pärinää sen enempää tule. Tuommoinen tuplapouki kakkoskosketus, niin se on hieman riskaabeli, mutta tällä kertaa meni läpi. Ukolova syöttää 11-9. Ja 12-9 pallo on täällä toimitsijateltan päällä ja tilanne 12-9. Vedetään hieman henkeä. Sanni Määttä pyysi sinne myös aika lisää. Tuo on mielenkiintoinen, koska samaan aikaan tulee tämä tekninen aika lisää. Saako hän myös tässä sitten erillisen aika lisää käyttää tässä tilanteessa? En tiedä. Saako tuplatauon? Ei. Mä en huomannut tuota käsimerkkiä. Joo. Tuohan tosiaan näytti aika lisää. Niin. Ehkä se tuli reaktiona ja sattumalta sattuu olemaan aika lisää samaan aikaan. Veikkaisin, että tästä ei aika lisää anneta uutta. Ja aika radikaalisti tämä on nyt kääntynyt siitä 5-1. Viimeiset 15 palloa mennyt, 11-4. Joo. Ukolova Tuomiselle, eli heillä on hyvä momentum ja tätä menoa finaalipaikka. Mutta katsotaan, pelataan peli loppuun asti. Ukolova syöttää. Painava syöttö Viitala toisesta, mutta Tuominen on hereillä siellä verkolla ja blokkaa pallon. Erittäin hyvin pelaa Sara Tuominen tällä hetkellä. Pelaa kuin kokeneempikin pelaaja tällä hetkellä. Kyllä. Edelleen vaikean näköinen on tuo Määtän vastaanottohyökkäys. No siellä passi on korkea ja pystyssä, mutta tästä nähdään, niin hän on siellä alla aika radikaalisti. Ja ei tuossa ole oikein mitään muuta vaihtoehtoa enää kuin tsekki, mutta sitten kun se tsekki on täydellinen, niin silloin se riittää. Mutta riittää, joo. Mutta se, sitten kun se ei ole täydellinen, niin kyllä tuohon pitäisi
enemmän optioita saada tuohon vastaanottohyökkäykseen. Mutta syötällähän voi tehdä silti pisteitä, vaikka sideissa pientä hiottavaa vielä olisikin. Kyllä vaan, joo. Hyvää syöttöpeliä sun nimeltä onkin esittänyt. On todella hieno leija siihen aivan pelaajien väliin. Ukolova kaventaa tuota keskustaa ja Tuominen saakin sitten helpon vastaanoton, mutta tällä kertaa hyökkäys jää siihen ylänauhaan eikä Viitalan tarvitse palloa koskea. Tasan 13, kyllä tässä on jatkettu tällä samalla tyylillä, mikä oli ensimmäisessä kerrassa, että ei ailahtelee suuntaan jos toiseen aika paljon tämä peli. Joo. Tähän tuon syöttörytmin mukana mennään tässä ottelussa. Molemmilla joukkoilla todella pahat syötöt. Tuominen syöttää 14-13. Puolen vaihto tämän pallon jälkeen. Hyvä haku sinne rajalle, mutta hieman leveä. No niin, jännä nähdä, miten tämä viimeinen noin 14 palloputki menee tähän loppuun, että joo. Kuka tässä on vahvoilla. Hieno passi Ukoluovalta siinä vaikeasta paikasta. Tuo on kyllä ihailtavaa katsottavaa tuo Ukoluovan passityöskentely. Siinä kuitenkin Sara Tuomisella. Tässä nähdään. Vähän tuo vastaanotto elää niin sanotusti ja se nousee vielä kierteelle. Ja siitä huolimatta hän pystyy passaamaan tuollaisella ihalyönnillä erittäin tarkan sinne verkolle. Kyllä. Hienosti Määttä hakee pallon. Siinä joutuu Sami Isomäkikin hieman väistelemään. Ja no. Täysin nopealla reaktiolla tosi. Kyllä, kyllä. No. Vahva tuo ensimmäinen askel. Ukolova syöttää 15-14. 16-14. 16-14 ja 17-14. Hieno syöttö. Vähän samoja elkeitä kuin edellisessä erässä. Kyllä, että kovat on kovia siinä loppuvaiheessa. Ja joo. Nyt mennäänkin sitten jo toisen, nyt on molemmat joukkueet käyttäneet aikalensa tähän erään, kun Viitala ja Määttäkin käyttävät sen. Joo, täällä Hietsussakin pikkuhiljaa tuuli alkaa voimistua. Tuossa on myös taivaalla erittäin tumma pilvirintama kohtuullisen lähellä. Eli täällä voi olosuhteet elää vielä paljonkin. Katsotaan, miten toi pyörähtää. Tää Hietsu on tunnettu siitä, että täällä on hieman parempi keli kuin mitä ennusteet yleensä antavat odottaa. Ja Ukolova jatkaa siitä, mihin jäi. 18-14. Kyllä tämä ottelu alkaa olla ratkaisua vaille, jos tässä on jotain aivan ihmeellistä kaninia Määttä Viitala kaiva hatusta. Nosto on ok ja hieno tiputus sinne. Sanni tekee hienon pisteen. Ja 15-18. Katsotaan vieläkö tästä löytyy uusi vaihde tähän syöttöpeliin. Hieno vastaanotto Tuomiselta ja Viitala pakittaa hyvissä ajoin ja saankin sen pallon sinne viistoon aivan hihalle ja tiputus on hieno. Erittäin hieno tiputus. Hieno peli Anni Viitalalta. Joo, suoritukset ovat jääneet sinne Ukolova eteen aika hyvälläkin prosentilla tässä ottelussa. Ehkä siinä eniten näkyy, että ei enää ole täysin ammattimaista tämä beachvolleyn pelaaminen hänellä. Vaikka rutiini on kova, niin sitten tuollaiset pienet puolustusasiat on ehkä hieman, liike ei ole ehkä ihan sillä entisellä tasollaan.
saattoi kuitenkin kuulla meidän aiheettoman kritiikin ja piskaa hienosti pallon tuonne kenttään heti seuraavasta suorituksesta. 19-16 niin kuin ensimmäisessäkin erässä, niin vahva ote tuominen Ukolovalla. Tällä kertaa kuitenkin Tuomisen syöttö karkaa pitkäksi ja he pääsevät sitten vastaamaan hyökkäyksen eli niin sanottu sideoutin myötä hakemaan sitä eräpallomahdollisuutta. Tuomiselle mennään. Nosto on hyvä. Passi keskelle ja tiputus sinne rajalle. Samaa lääkettä tarjoillaan. Ja ottelupallotilanne. Jevgenia Ukolova. Erittäin vahvasti syöttänyt tässä myös tässä toisessa erässä ja vienyt tätä paria kohti finaalia ja hieman ongelmia on Anni Viitalla tässäkin vastaanotossa. Vaikea tilanne, joutuu toimittamaan. Toimittaa hihalla rajalle. Tuominen pääsee hyökkäämään. Ei jää vielä. Erittäin hienosti. Hienosti Viitalla. Sanni Määttä hakee siellä. Ja Viitalla työntää pallon sinne aivan takaviivalle. 18-20. Kyllä vaan. Tiukkaa vääntöä. Hyvällä syötöllä vielä mahdollisuus nousta pisteen päähän. Hyvä syöttö, mutta nostokin on kohdallaan ja hyvästä paikasta pääsee. Hieman epäilyttävä kosketus, mutta menee läpi ja hoitaa. Siinä hieman Ukolova pyörittelee päätään. Se on edelleen sitä yläpuolustusvalmentaja kuopiolaiset kaipaisivat, mutta Ismo ei lähde puuttumaan tuohon kosketukseen. Ja tilanne 19-20. Katsotaan. Hyvä syöttö edelleen Määtältä. Nyt on tyhjä verkko ja pääsee painamaan. Oi, mikä päätös ottelulle. Painaa tuohon 4 metrin pallon alaviistoon ja erittäin hieno suoritus. Ja mahtavaa nähdä tosiaan finaalissa sitten, naisten finaalissa on nyt Sara Tuominen, syntynyt vuonna 2007 ja 2006 syntynyttä. Kyllä vaan. Mäenpää ja